What? Mikä vika? Jos sä hyppäisit sieltä. En mä tiedä. Mitä sä kysyt jotain? Mitä sä kysyt, mä en vasta. Oh my god, ne sä oot hyvä pelaamaan, mitä helvettiä. Okei, no. Ai mun on pakko, toi oli 5, eiks niin? Joo. Okei, mun on pakko tehdä se. Mitä vittu on tapahtunut?